pystyisi kunnolla painamaan näitä F1-autoon ratinappeja. Nelinkertainen rallin Suomen mestari Jari Ketomaa yhdessä Marko Sallisen kanssa on Fiesta R5:llä. Ja tässä siis taistelun pari VRC2-luokan kärjestä. Jari Ketomaa on hallinnut tätä kilpailua. Fiesta R5 on ollut sellainen auto, että sen kyytiin ei ole ehditty näillä muilla VRC2-luokan menopeleillä. Mikä on tahti sitten täällä, kun tullaan näyttävästi upealla leiskautuksella. Järkentoma ottaa lyhyemmän sisäradan, mutta tuolta ulkoa saadaan todellakin sitten parempi vauhti tuonne maalikaarteeseen. Ja näyttää siltä, että Robert Kubica johtaa tätä paria hiuksen hienosti, kun tullaan tänne maali suoralle. Nyt menee jännäksi. Robert Kubica heittää suurempaa sisään ja painaa sitten tämän lyhyemmän sisäkaarteen. Ja tullaan tuohon maalihyppyrille. Kumpi ottaa tässä voiton? Jari Ketomaa tulee ja painaa ja voittaa!